Tiina Mattila on ja Kajaanista ja Kajaanin perhetyöstä, perhepalveluista. Ja tuossa nyt lukee, ja no tuossa lukeekin perhetyöntekijä, jossakin oli, että perheohjaaja, mutta sen verran nyt korjaa, että tulee oikein. Ja nyt kerron sitten semmoisesta toiminnasta, mitä ei ole vielä olemassakaan. Tämä alkaa vasta 2.10. Eli tässä nyt on vaan tämmöinen raakile ja runko sille meidän toiminnalle, mitä vielä edelleen kehitetään ja saadaan sitten sitä lihaa sinne luitte ympärille. Mutta sen verran tästä taustasta nyt, että joka paikassahan tämä on tämä sama asia, että laitoshoitoa pyritään vähentämään ja sitä semmoista ruohonjuuritason työtä vahvistamaan, ja siitä tässäkin nyt on kyse. Eli tämmöistä avopalveluna tuotettua ryhmätoimintaa tässä ollaan miettimässä. Ja tämä on niin kuin useammasta tahosta lähtenyt tämä, että useammalla taholla on mietitty, että miten tätä saataisiin tätä tämmöistä väliportaan työtä vahvistettua, että niitä laitospaikkoja voitaisiin vähentää ja perheet saisi siellä omalla paikkakunnallaan sitä tukea. Sitten tässä on tämä meidän esite, eli siitä näkyykin noita tuommoisia pääperiaatteita, mitä ollaan lähdetty miettimään. Eli silloin kun perheessä on alle 10-vuotias lapsi tai odottava perhe, nuori raskaana oleva, ja siinä tarvitaan arjen hallintaan tukea. Siellähän se monta kertaa ja yleensä näkyy siinä arjen hallinnassa se haaste, mitä ne päihde- ja mielenterveysongelmat siihen perheeseen tuottaa. Ja siinä on meitä 3 työntekijää siinä aloittamassa sitä ryhmätoimintaa. Eli minä olen perhepalveluista, sitten siinä on Veera Rinne A-klinikalta ja sitten Maarit Rajatalo tulee mielenterveysyksiköstä. Että tämmöisenä monitoimijaisena tätä nyt lähdetään sitten tekemään. Ja ajatuksena on se, että 10 viikkoa on se yhden perheen toimintajakso, jonka aikana sitten käydään ne tietyt teemat läpi. Ja siihen 10 viikon aikana voi tulla missä vaiheessa vaan siihen toimintaan mukaan. Ja ajatus on ollut se, että mahdollisimman semmoisella matalalla kynnyksellä ei tarvitse mitään lähetteitä, että kun jollakin työntekijällä se huoli herää ihan missä tahansa, vaikka terveydenhoitajalla, niin hän voi ottaa sitten meihin työntekijöihin suoraan yhteyttä ja järjestetään sitten se yhteinen tapaaminen, jossa sitten käydään se perheen tilanne läpi ja tehdään suunnitelma sille 10 viikolle, että mikä on tämän perheen tavoite ja mitä me tällä toiminnalla sitten niin kuin halutaan saavuttaa. Ja tässä on tarkoituksena tässä arvioinnissa käyttää sitä tulevaisuuden muistelua menetelmänä, joka on minulle ainakin niin kuin vielä tällä hetkellä semmoinen ei niin tuttu asia, mutta siihen me saadaan sitten ulkopuolista työntekijää, joka tulee sitä sitten tekemään siihen arviointiin. Ja samoin sitten loppuarvioinnissa, niin siinä sitten käydään läpi sitä, että onko se lähtenyt siihen suuntaan se työskentely menemään. Että tämmöistä joustavaa matalan kynnyksen palvelua ollaan tässä nyt luomassa. Sitten tässä on vielä Saaren Helena on tässä tiiviisti mukana. Hän suorittaa tämmöistä Lean Master-tutkintoa ja sen tiimoilta on tässä sitten kehittämässä tätä työtä. Eli siinä näkyy nyt tämä polku, millä tavalla sinne tullaan. Joo. Ja tuo lopputulemahan se olisi tietysti kauhean mukava, että perhe pärjää sitten omillaan, mutta kyllä sinne todennäköisesti jotakin tukea jää. Ja minä perhetyöntekijänä olen lupautunut siihen, että jos perhe tarvitsee silloin, eli tämä on niin kuin 3 päivänä viikossa, maanantai, tiistai ja keskiviikko, eli jos perhe tarvitsee vielä tiiviimpää tukea sinne kotiin, niin minun työpanosta on mahdollisuus käyttää myös sinne, että jos tarvii semmoista ihan
konkreettista siellä omalla maaperällä tapahtuvaa tukea, niin se onnistuu ja on mahdollista. No niin, tämä taisi olla tässä, mutta sitten minä voisin sen... Joo, siinä on sopii se. Joo, eli tässä nyt on semmoinen karkea runko siitä päivän kulusta sitten, mitä me siellä tehdään. Eli aamupalalla aloitetaan ja sitten tuon rungon mukaisesti me edetään. Ja eri päivinä on eri teemat sitten, että maanantaina on tuo vanhemmuusryhmä, mikä on niin kuin minun vastuualueella, ja sitten Veera ja Maarit vastaa sitten tästä päihteiden ja mielialahoidosta ja psykoedukatiivisesta ryhmästä. Ja kahtena päivänä viikossa siellä tulee valmis ruoka, ja sitten yhtenä päivänä me harjoitellaan sitä ruoanvalmistusta ihan itse. Mutta näiden ryhmien sisällöstä en uskalla vielä niin kuin tämän tarkempaa kertoa, koska ne on vielä kesken. Mutta ihan tämmöisiä esimerkiksi roolikarttaa ja vuorokausikelloa ja tämän tyyppisiä asioita siellä vanhemmuusryhmässä. Ja kyllä tässä toiminnassa niin kuin minä ainakin vahvasti näen sen, että se lapsi on siellä koko ajan siellä keskiössä, että vaikka vanhempien kanssa puhutaan päihteestä tai mielialasta, niin siitä se lapsen näkökulma on siinä koko ajan mukana, eli miltä lapsesta näyttää, kun vanhemmat on päihtyneenä, tai miten lapsi kokee sen, että vanhempi on masentunut, tai mikä se nyt onkaan se problematiikka siellä arjessa. Retkahduksen estosta sen verran, että siitä on olemassa käsikirja, jonka mukaisesti työskennellään tuossa retkahduksen estoryhmässä. Sitten sellaista voimavarojen etsimistä ja itsetunnon ja itsetuntemuksen löytämistä ja rentoutuksen harjoitusta ja tämän tyyppisiä asioita meillä on siellä luvassa sitten siinä ryhmässä. Että paperilla on kaikki, että varmasti puolen vuoden päästä on viisaampi. Meillä on sen verran tiloista vielä, että me ollaan vuokrattu semmoinen, tai maakunta on vuokrannut semmoiseen omakotitaloon ihan tavalliselta asuinalueelta. Ja siellä on 3 kerrosta ja alakerrassa on semmoinen... Miesluolaksi se on ristitty semmoinen tila, missä voi käydä pelailemassa ja oleskelemassa ja saunaosasto, mitä voi myös päiväaikaan lämmittää. Että toimintaa pyritään tekemään semmoiseksi mahdollisimman rennoksi, että se ei ole semmoista ongelmakeskeistä puurtamista, vaan että siihen sisältyy myös semmoista iloa ja mukavaa yhdessäoloa takaa ääressä ja keskustelemista. Ja vertaistuki on tietysti se tärkeä elementti. Mulla ei oikeastaan tästä nyt tämä enempää kertomista. On vaan siinä vielä enää kartoittaa. Kysyä saan, en tiedä osaanko vastata. Kiitos. Kiitos Tiina, nyt tämä lähtee kuulumaan. Ihan minä nyt ensimmäisenä kysyn sinulta, että onko teillä ollut miten tässä suunnittelussa mukana asiakkaita ja perheitä, minkälainen näkökulma onko sieltä lähdetty jo hakemaan, kun on tuossa mietitty päivän sisältöjä ja siinä on varmasti ammattilaiset hyvin ollut mukana suunnittelemassa, mutta mites? Meillä ei tässä vaiheessa, kun meillä ei ole niitä asiakkaita ollut, niin ei ole vielä ollut mukana, mutta toki tätä sillä ajatuksella lähdetään suunnittelemaan, että kun meillä ne asiakkaat tulee, että tämä ei ole mikään kiveen hakattu tämä runko, vaan tämä on vain joku, mistä me lähdetään liikkeelle. Että kyllä asiakkaat on tässä koko ajan mukana ja heidän toiveensa otetaan kyllä huomioon, että mitä he kokee tarvitsevansa. Kyllä. Kyllä, ja varmasti mielenkiintoista kuulla sitten jonkun ajan päästä, kunhan saadaan Kainuuseen sovittua oma yhteiskehittämispäivä, missä sitten ollaan enemmän siellä teidän alueen porukoiden kesken yhdessä. Niin joo,
Niin miten tämä on lähtenyt ja sitten myöskin just ajatukset siitä, että mitä hyötyä ja otettavissa on tästä nyt tästä perhetyön ja perhekuntoutuksen mallinnuksesta. Monia elementtejä jo kuulostaa, mistä Päivi kertoi näistä sisältöelementeistä. Niitähän on tässä mukana ja niin kuin kokeillaan tavallaan, että miten se toimii. Joo. Niin sitten on hyvä saada sitä palautetta ja kenties kehittää ja peilata eteenpäin. Joo. Ja sen verran lueskelin tuota paperia, että sieltä mulla pompsahti mieleen semmoinen, että nyt olen vasta lopettanut perhearviointikoulutuksen, että kyllä mä haluan sitä perhearviointia myös tässä juurikin sitä peilaten, että sieltä tulee myös se perheen oma toimijuus, mikä heidän mielestään toimii ja mihin he tarvitsevat sitä tukea. Tämä on nyt ajateltu, että puoli vuotta me tässä kokeillaan. Vuokrasopimus on vain toukokuun loppuun asti, että sitten maaliskuussa me ruvetaan miettimään, että mitä me on saatu aikaan ja kannattaako tätä toimintaa jatkaa. Että siihen kahtoin meidän pitää nyt osoittaa, että me ollaan onnistuttu, että me saadaan sitten tälle jatkoja, että on hyödyllistä toimintaa. Onko teille jo mietittynä jonkunlaisia mittareita tai välineitä sille, että miten te seuraatte sitten sen toiminnan vaikuttavuutta? No mä luulen, että se Helena siinä omassa liintyössään sitten miettii vielä niitä, mutta kyllähän se tulevaisuuden muistelu meillä nyt on jonkunlaisena mittarina siinä olemassa, että sitä vasten peilataan, että miten me onnistuttaa. Ja kyllähän se tietysti toivotaan, että meillä on semmoinen ilmapiiri siellä, että asiakkaat voi myös suoraan antaa meille sitä palautetta koko ajan, että onko tämä nyt ihan niin sitä, mitä he tarvitsevat. Aivan. Nouseeko kysymyksiä sieltä? Pari kättä on pystyssä. Joo, minua kiinnostaa etenkin aikuisten suhteen, kun ajatellaan, että on tämmöinen päivätoimintana, niin miten aikuisten palvelut, työllisyyspalvelut, sitominen jotenkin tähän niin kiinnostaisi. Niin tarkoitatko tämmöistä motivointia ihan, että miten kyllä, kyllä ja varmaan, että tietysti voi olla niin, että perheellä on jo, voi olla sitä kaikenlaista selvittelyä ja eri asiakkuuksia, mutta etenkin niin kuin varmaan aikuissosiaalityön puolella. Joo, siis nyt en ihan sano kiinni, että tarkoitatko niin kuin, että tämmöistä aikuissosiaalityöhön liittyvää niin kuin kysymyksiä, päivärahaa ja muita asioita? No kyllä, tietyllä tavalla. Nythän kyseessä on varmasti ne vanhemmat, jotka ei ole päivätöissä. Joo. Tai joo. Näin, ovat siis kotona jonkunlaisten etuuksien tuella. Joo, no tämmöisiä päiväraha-asioita siellä aikuissosiaalityössä selvittävät nyt, että mitenkä nämä ja samoin kuljettamiset ja muut, että miten he niin kuin näiden kanssa pärjää. Ja toki onhan meillä siellä, Veera Rinne on myös sosiaalityöntekijä koulutukselta, että hänellä on myös siihen niin kuin sitä. Ja pyydetään sitten tarvittaessa muita ihmisiä siihen miettimään. Mutta, ja eilen olinkin siellä työvoimapalveluissa kertomassa tästä, ja siellä kyllä niin kuin kuulosti siltä, että tämä meidän byrokratia on niin kauhean raskas, että onko se palvelun saamisen esteenä se, että nämä päivärahat ja päätökset ja muut, että jos ihminen haluaa, niin kuinka kauan kestää jonkun päätöksen saaminen ja näin, mutta sitten kyllä todettiin, että ei se voi mennä niin, että kyllä siihen joku täytyy keksiä niin, että ihminen saa sitä palvelua silloin, kun mutta kyllä se kuulostaa joskus siltä, että niinku tämä laki ja byrokratia niinku on niin raskas, että vaikka palvelut on olemassa, niin jos mennään kaikkien lakipykälien mukaan, niin voiko osallistua. Mutta pyritään kyllä poistamaan niitä ehdottomasti. Sitten kenellä näin siellä? Olen vuokkakamarinen tuolta Kuopion seudullisen sosiaalipäivystykseen, eli virkaajan ulkopuolelta tulen, ja teen työtä virkaajan ulkopuolella. Minulle tuli mieleen tässä, että tämä on erittäin hyvä ryhmä, mutta onko mietitty, että olisi niin kuin myöhemmin, kun se päättyy jo kello 15.30, ja tässä on kuitenkin, tässä olette 10-vuotiaita, alle 10-vuotiaita lapsia, että se jotenkin keskittyisi vähän tähän myöhempään iltaan, koska et siinä pystyy sitten koko perhe siihen osallistumaan. Ja sitten sitä, että aika monet palvelut päättyvät tähän kello 15-16. Niin oletteko tällaista miettinyt asiaa tätä suunnitelmassa? No ei ole tuota kyllä mietitty tuolla tavalla niin kuin kelloajallisesti, että kun ne
että voisi olla myöhempään, mutta lapsethan tänä, että jos on lapset päiväkodissa, niin ne lapset on siellä, on sitten päiväkodissa, että heitä ei 10 viikoksi repäästä sieltä omasta ympäristöstään, ellei sitten ole jotakin semmoista toimintaa, joka erityisesti, niin kuin, että lasten olisi hyvä olla siellä mukana. Esimerkiksi on jotakin vauvatanssia tai jotakin muuta, mitä meille on luvattu, niin siksi ajaksi sitten tulevat. Mutta ei ole tuota mietitty, että olisiko se myöhempi ajankohta. Ja koululaisethan voivat toki sitten koulupäivän jälkeen tulla tänne toimintaan mukaan. Tuleeko muita kysymyksiä nyt tässä kohtaa Tiinalle tai yhtä lailla joihinkin aikaisempiin puheenvuoroihin liittyen on myös mahdollista nyt vielä nostaa joku asia tai kysymys esille? Minä voisin jatkaa. No, jatka. Tuohon Korpisen Anna-Kaisan puheenvuorossa vilahti semmoinen asia, että Lape-hankkeesta tai Mukava-hankkeessa alkaa nyt tämmöinen kokeilu, että käydään perhetyöstä ja kuka se Anna-Kaisa on? Onko se perhetyöntekijä ja terveydenhoitaja, joka tekee sen? Vauvaperhetyöntekijä, joo. Niin siihen liittyen, että meillä on myös tämmöinen raskauden aikainen kotikäynti, jonka perhetyöntekijä ja terveydenhoitaja tekevät silloin suurin piirtein 30 raskausviikolla kotiin. Että se on niin kuin tälle nyt sitten jatke sitten tämä raskauden jälkeinen kotikäynti. Pikku mainospätkä. Kyllä täällä on ihan lupa mainostaa hyviä käytäntöjä, joita saa vapaasti kopioida ihan ilman tekijäoikeuksia niin joka puolelle maata käyttöön, jos vaan tuntuu. Nyt ei sillä tavalla käsiä näyttäisi nousevan enää kysymysten merkiksi, joten aplodit Tiinalle ja kiitoksia. Ja tässä ennen kuin karataan, niin kerron nyt muutamia käytännön asioita vielä.